Joo, kun mä olen pitkän aikaa odottan, että sä, että se vasemman käden pikkusormi paranisi, kun se jäi kahteenkin eri rakkoon joskus viime vuonna. Niin, siinä oli semmoinen vähän tapaturma kävi tässä käissä ja se lähti kynsi pois ja siinä oli niin monta vaihetta ja mutta nyt on tullut taas muuta jäykkyyttä, kun on tätä työnpaljoutta ja tällaista tuommoisen, sanotaan nyt nurminiittokoneen pitää käyntiin panna, niin siinä on taas sitten tullut vastaavasti jotain muuta, että niin. Ei polokat suju niin. Niin. Ei sitä tiedä, jos niin. Tiedä, kuinka sujuu. No kuule, ei kyllä, siinä on aina sanotaan, että puuhanskat käissä, sanoo entinen mieskin täällä Leivijärvelle, että on puuhanskat käissä yksi talpakan mies, että sillä, kyllä se hyvin meni, mutta oli vielä puuhanskat käissä. Jaha. Niin. Pikkusen taas jotain sanomista. Joo, aika hyvän kyyrin sai karva kenkä. Tämä on Lehtimäeltä tämä polkka tullut Kätkän Kalleron mukana tänne hautalaan. Ja tästähän sanotaan, että se on niin vanha, että silloin oli karva kenkiä vaan. Että tämmöinen pöpötys kuuluu. Että pöpötettiin tällaisella niin kuin karva kengillä tätä polkkaa on tanssittu. Ja sen takia se on saanut karva kengä. Jo, tästä yleensäkin lähti aikamoinen pöpötys, niin. Pöpötys tästä sun koneesta sitten, niin onko se, ihan selvästi hengästyy. No kuule, soitto kun soittaa, niin siihen täytyy panna kaikki energiansa. Joo. Niin, että se ei ole mitään, jos soittaa niin kuin sen polokkaan. Se polkka tulee tällä lailla, jos ei siihen pari. Tällä lailla, että siinä pitää olla sitä jotain. Harmonisoitto on niin vetelää muuten, jos ei niin siinä paa kaikki energiansa siihen. Ja sitten ainahan tämä soittokin on sellaista, että mitä vähemmän soittaa, niin sitä, se ei ole niin, että se käy jo niin paljon paremmin kuin enemmän soittaa. Ja minulla nyt on ollut vaikeuksia tässä tämän harjoituksen kanssa, että on ollut tällaista epäonnea ja muutakin sairautta, niin tullut tätä soittoa niin paljon vähemmän, että se nyt ehkä huomaa näissä hommissa. Ja ainahan valssia on hyvä soittaa.
Ja vals, niin. Niin, on, mutta polkat ja polskat, nehän on aivan erilaisia. Että ne siinä nähdään, että onko puuhanskat ja nykäissä. Kun silloin sä rupesit soittamaan, sä olit 8-9 vanha ja soitit Tonavan Haltoja niin, ensimmäisen jossain osuuskaupan juhlissa. Joo, näin oli. Eikö ollut? Joo, ja sitten C-turista siellä Nevalan Kaisa, kun miniäksi muutti, oli siellä Lomua ja Loska. Ensimmäisessä kuormassa oli jo semmonen. Joo. Poppa, joku Peppa. Silloin niin, sä oot aloittaa. Niin, niin sillä lailla siitä. Ja sitten tämä, ja sitten oli tämä Kuulan lampaanpolska, sekin oli ensimmäisiä. Se on minusta niin kaunis kappale, mutta minä en sitä osaa kuin säestää. Joo. Se on tuota isäkö soitti viulilla. Niin, joo. Ja se on, sitä ei kuule, se oli Sulo Hurstisen nuotista. Jaha. Tämä kappale. Ja se oli erittäin kaunis. Siinä se ei ollut hetikään niin tällainen, että minä en ole mistään sitä kuullut enää sitä. Ja se olisi täällä kopassa, mutta kun saan tytön joskus sen harjoittelemaan, niin sitten tuota päästään viululle ja urkuharmonilla se. Ja miksei pianollakin? Soitteko teidän äiti, joka oli harvinaisuus, että oli tanssimuusikko, niin, niin. Soitteko se sulla ollenkaan vai soitteko se vain säesti? Ei, säesti vaan. Joo. Joo. Ja sitten äiti tuota niin, se sanoi, että kun hän unohtaa. Niin, että vaikka nyt kotona osas näin, niin sitten tahto unohtaa, mutta äitillä oli rytmi erittäin hyvä. Ja se oli kyllä kerta kaikkiaan, jos ei osannut, mutta äitin kanssa ei siis voinut, että jos sanotaan nyt, että joku yksinkertainenkin valssi, niin sitä ei voinut, jos ei ole ennen harjoitellut. Mutta muuten niin äiti osasi tuota ja erittäin, niin kuin, se aina tykkäsi, että se on paras rytmillisesti soittamaan meidän äiti. Niin. Niin, kuka tykkäsi? Niin, isä. Niin, joo, ja se oli heti, se oli hirveän tarkka tuosta, että tuota, nyt pitää mennä, sen pitää mennä justiin, niin kuin tuota, niin, että ja sitten ei saa vetelästi säistä, ja se ei saa olla tällaista piti soittaa, säestystys olla. Esimerkiksi teemollista. Ettei tämmöistä. Niin. Että tuollaista vähän niin kuin sitovaa oli se säestys. Niin. Ja mahdollisimman leviästi sointua. Niin, niin, ja otettiin heti niin kuin oktaavittain tämä passopuolikin. Että se oli niin tuota, semmoista, että, tuota, että niin kuin minä katson, kun äiti tuolla säesti, tapas joskus säistä, ei sitten enää, kun me tultiin johonkin ikään, niin ei enää säistänyt, mutta tuota, se aina otti kyllä heti oktaavittain. Niin. Äitihän tapasi ennen kulkea isä mukana niin kuin. Ja tämä harmonikin on siitä sellainen, että tuota, sitähän kun pyydettiin soittamaan, niin eihän sitä ollut taksia eikä autoa, millä lähdettiin. Se oli moottoripyörässä tämä.
isä istui eessä ja sitten ja vilulaatikko jossain tuolla välissä ja äiti sitten niin tämä oli sylissä siellä takapenkillä ja sitten Eero oli vielä joskus sitten, kun se oli apusäjestään. Niin, mun veli Eero. Se istui? No se istui siellä jossain, missä bensatankin päällä. Että tuommoisia lyhyempiä matkoja niin, että voi ja kesän aika. Niin, mutta että sitä oli sellaista, että tämä harmonihan on siitä, että näkyy nämä hommatkin, niin tämä on näin kulunut ja kaiken puolin. Että se on saanut paljon kyytiä. Joo, ja monenlaista. Tämä on käynyt Ruotsissa ja tämä on käynyt pariin kolmeen kertaan ja aukastu moneen kertaan, mutta palkeet tästäkin meinaa loppua, että kaikki loppuu ajalla. Niin tämä on ollut koossa jo tietysti 6-70 vuotta. Ainakin. Ja kaipaisi niin viritystä, että noin kuin esimerkiksi munkin korvaa, niin voi minä joskus painu yöksi, niin että on siis, että kun tuli niin ruma ääni tuolta, mutta sitten kun soittaa kovempaa, niin se, että nuo äänikertat, kun ottaa, että eipä ottaa näitä polipaisuttimia, niin sitten se ei niin, se kuuluu enemmän kuin soittaa hiljempaa. Joo. Niin se epävireisyys siinä. Tai ainakin se on kuulevinaan korvaa. Kuuleeko sitten tarkemmin, että tuossa, mutta polkassakin ei kerkeä kuuntelemaan ollenkaan niin, kun se menee niin nopeaa, mutta valssissa ja tuommoisessa hienommissa kappaleissa. Niin sanoit, että isä Iivari tykkäsi eniten äidin lempin säistyksen. Niin. Mitä sä sanoo sinun ja Eeron säistämisestä? Eero säistää että tällä lailla jotenkin toisella lailla, että sitten ja Kaisa säästää VT-lästi. Se oli sitten minun... Vaikea uskoa niin, tai käsittää niin, nyt, että sä oot ollut vetelä säistä. Ehkä oli, että se soitto ei aina niin ollut niin mukavaa, kun joskus niin kuin oli mukavia pihaleikkiä tuolla, niin hypättiin, tuuppas nyt taas säistämään. Täällä on vieraita jostain soitattamassa, niin se ei ollut mitenkään, niin siinä vähän niin kuin säistää. Niin, se oli ihan pikku tyttö. Niin, silloin, joo. Mutta mutta sitten niin kuin esimerkiksi soolosoittaminen, niin kun Tuomalla ennen äänitti näitä isän kappaleita, niin se sanoi, että tuskaisa soittamaan se karvalikengän polokkaan, että hän ei sitä se kyllä osaa. Että se ei tietysti, vaikka oli soitti harmonia, mutta se ei ollut perehtynyt niinkään, että se enemmän viulun soittoon ja näin, että se jäi toiseksi. Ja toisella tietysti on johonkin lahjat, voi, niin, että se ei niin, ne on nyt kuunnellut isän soittoja tuolta nauhalta, niin ne aika lyhyeen loppuun, ootko huomannut sen? Joo, hän soittaa niin kuin sen kerran läpi niin, ja sitten ne, seuraavan niin, taas. Joo, että ja sitten tuolla suuremmalla harmonilla. Että. Mikäs teillä systeemi, sit, kun niin sanotulla perhetriolla kauan soititte, niin soitit sä silloinkin sooloa? No minä soitin silloin, kun piti tangoja, kun isähän ei soittanut ollenkaan tangoja. Niin oli niin uuden aikaisin. Joo, se on se oli niin, että ei sitä, se on niin rumaa, ei sitä viiti tangoa soittaa, se ei ollenkaan, samat oli Nurmelan Emeli. Että se oli niistä, tango oli sellainen, että sitä ei mielellään soitettu. Niin sitten aina yleisöhän tahtoi. Niin, ja sen takia se monta kertaa oli tämä soittopyyntökin oli sellaista, että ei sitä kun, ei soittanut, se oli se tangopuumia, näitä kaikkia hottia ja tuli ja kaikkia, niin niitä ei tahtunut. Sitten ei enää valssia ja jenkkaa ja sottiisia ja polokkaa mennytkään niin. Muuta kuin määrätyissä esimerkiksi ruunuhäissä. Niin. Joo, just. Niin. Mutta että muissa tansseissa sinä ja Eero soititte sitten tangot niin, me soitettiin tangot, Ja että niin kuin Eero paremmin ja sitten minä soittelin tällä ja näin, että oli tällaista soolosoittoa. Mutta siitähän oli aina yksi soitto pois. Niin, soittaja pois tarkoita niin, että. Mutta ei tangoa. No, kuunnellaanpas jotain tangoa. Mikä, no niin, mitä? Mitä ne silloin alkupäässä, kun te... Niin, no, mitähän me niin... Thank you.
Niin, että jäi vierellä joku tanssinut harmonin niin, on, voi, monta kertaa. ja oli jos minkälaista ja kaikenlaista. Sitä joutui, niin minäkin olin kerran, pyydettiin soittamaan yhteen paikkaan. Ja minä kysyin, että mitä minä niin otan palkkaa. Mä sitä, no kyllä mun tää nyt 50 ainakin saa, niin se, kyllä, se on kyllä vähän liian paljon. Niin, liian paljon 50. Mä sanoin, että no menen kyllä tuukkaan. No minähän joudun soittamaan, kun siellä palkintoja jaettiin, niin kaikki fanfaarit ja kaikki sinne, ja kaikkia marssia siinä, kun ne jako palkinnut, ja sitten vielä tanssit. Niin siinä oli kyllä, mun oli käyt niin arat, että sai keksiä kaikkia, mitä ikään muistin, niin kaikkia oli pistoa ja oli vaikka mitä. Niin. Tällaista, että sitä on nythän ei tuskin monikaan lähtisi 50 soittamaan, mutta tanssia ei varmastikaan. Joo, 500 tekisi niin, se on niin, sanotaan nyt, että 2-3 minuuttia noin kestää yksi kappale, 3-4 minuuttia, niin soittaa. Niin. Ja aina piti vähän soittaa, että eihän samaa tarvinnut soittaa, että siinä mutta hyvin se meni vaan, että ilta meni silläkin. Ja kyllähän soittoja tietysti on, mutta kun niin kuin sanoin, niin paljon vähemmän soitan, niin ei sitä enää viiti, niin ja vanhuus tulee. Kato vaan, ikä tulee ja kaikki tämmöistä, niin sitä ei enää jaksaa lähteä sillä lailla soittamaan. Niin. Ja se on niin energisesti, niin siihen täytyy paneutua niin voimakkaasti tähän soittoon, vaikka moni ehkä luulee niin, että se on harmoni vaan, että se on hyvin yksinkertaista. Mutta se ei ole hetikään niin. Hait kaikki soinnut siitä. Ja hait, koitat itse, ja mitenhän sä saisit nyt senkin soinnun, että se olisi vähän musikaalinen. Ja eri tuurista ja eri mollista, että ei aivan C-tuuria, T-tuuria, noita helpompia tuuria. Että miten koittaa aina vähän joka paikasta koittaa soittaa. Että. Se tietysti olisi paljon keviempää, jos olisi sopeva, mukava, tuttu kaveri. Niin. Meillähän on ollut joskus on ollut toinenkin harmonia on soitettu. Ja se tietysti antaa semmoista, että aina jos toinen ei tulee vähän oikosulukuja, niin toinen muistaa sen. Niin sitten tällä lailla, että että näin poispäin. Että kyllähän sitä soittoa tietysti olisi, ja nykyään niin tämmöiseen erikoiseen soittoon, niin monet on niin kuin, ja menee näin, ehkä elämä näin, että tällaista pitää olla tällaista, että oikeaa soittoa, että ei mistään magnetofonilta tai mistään, niin pitäisi olla tuommoista elävää musiikkia, niin, monessa paikassa, että mutta mulla on nämä muut hommat ja huolet, niin tässä nyt ei niin paljon tule soitettua, mutta kyllä mä joka päivä koitan aina, että miten se menee. Ja koitan aina, että ettei se pääse unehtumaan. Ja minun on aina sanonut, noin kuin tytöt sanoi, että esimerkiksi tuolla kaupassa, että eikö sulla ole lappua ollenkaan, että kun sulla on, sinä tuut kauppaan, niin eikö sulla ole lappua ollenkaan. Mä sanoin, että ei, että minä en muistaisi polskia. Niin ulkoa, jos minä alkaisin, että minä olen jo siinä dementtiä iässä, että se alkaisi vaivaamaan se, että minun täytyy muistaa kaikki, niin minä en vaivaa muistiani. Niin, että otan aina ja koitan sillä lailla, että muisti säilyisi kauan. Että eihän, kun näin soittaa, niin nehän on kaikki täällä, täytyy jää sormissa kiinni, että miten muistat tämän kappaleen. No, lähtisikö sieltä hottia? No kuule, minä en ole kyllä hottia kuule soittanut, ei kyllä, minä täytyy sanoa, että voi sanoa, että siitä on kuule ainakin vuosi. Nyt tätä.
tiedä mistä se... niin, tämmöistä sitä. Mutta tämä täytyy nyt sanoa, että tämä, niin, tuota, tämä oli tämmöistä. No, meininki oli siinä. Niin, meininki oli siinä. Mikäs tämä jälkimmäinen oli? Se on apadapadapadapadapa. Se oli joku semmoinen, sanotaan 40-50-luvulta joku semmoinen. Sano päähän, niin. Mikäs. Se on... Oi, minusta että silloin vaan sun että apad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 
yksinkertainen nimi, että näitä pitäisi aina verestää tuolta. Joo. Niin, että tuolla lailla. Että. Kysyt, onko sulla kumminkin ne vanhat, sanotaan sotisit ja polskat, ne tutuimmat? Niin, no, isän kanssa niin, no kyllä, kyllä, tietysti, kato, minähän en koskaan niin kuin soittanut, että minä säistin aina. Mm. Niin, että se on niin paljon erilaista soittaa, siis soolosoittaa tai siis säistää. Se on aivan, säestyshän nyt on aivan yksinkertaista verrattuna soittoon. Mm. Mutta ne on polskat ja ne on niin vaikeita tuota, siinä mielessä soittaa, että tuota, minä soitan niitä joskus, mutta hyvin vähän. Niin, että tuota, minä enemmän noita harjoittelen aina uutta. Niin, että koittaisi vähän, ettei aina sama virttä tarvitsisi, että olisi aina vähän jotain uuttakin tarjottavana. Joskus. Niin, kun on satoja kertoja niin, soitettu. No niin, tietysti. Niin se alkaa, niin, niin kuin 50, tässä. Yli 50, niin, 60 vuoden aikana melkein. Niin, niin, niin aina niin pitäisi vähän koittaa vaihtaa aina no. jotain uutta, että ei aivan, että mä oon paljon koittanut noita nuorempia kappaleita ja sitten uusia tangoja tuolla lailla koittanut niitä, mitä on ollut aikaa. Niin. Että noin se on tietysti, silloin aina, kun jostain puhutaan vanhoista asioista ja perinteistä, niin silloin tahrotaan aina niitä polskia. Niin, ja niitä niin joo, polskia tietysti on, mutta, ja tuota, mutta niitä pitäisi kyllä aina vähän niin kuin etukäteen hioa. Joo. Niin, että aina vähän, että mennäänpä nyt tuo, että niin kuin etukäteen vähän harjoitella, että kyllä ne on aina polskat on aina semmoisia samate kuin polkat. Niin, valssihan nyt on aina semmoinen. Mutta minä monta kertaa olen jos jotain valssiakin niin sovittanut sen niin kenkkumaiseksi, että minä en muista enää itsekään omia sovituksia, että mun tulee sellaistakin valssissakin, niin että ne tuota, on tällaisia. Niin oikein joskus funteraat ja haeskelet. Niin, hain. Ennen kaikkea. Minä laulan ensiksi itselleni kaikki aha. kappaleet. Niin, minä laulan, miten se pitäisi mennä. Ja sitten minä alan siitä kehittämään. Niin, haen soinnut. Ja monta kertaa noin, kun esimerkiksi minä olin kerran säästämässä, tuota, niin täällä oli värmlantilaisia. Niin minä tahon yhden pojan tai yhden miehen, joka on hyvä nuotti. Minä tuuppas, mennään yksikätisesti nämä nuotit. Niin, että minä. Niin se sanoi, että no kyllä kai, se on passopuoli. Minä ei. Ei muuta kuin yksi, että se tulee oikein, kun siinä oli useita lauluja. Niin, että minä itse säistän, itse sovitan ne sitten. Ja sillä lailla se meni se värlantilaiset sitten, että tuota, minä ne kaikki Annan laulut ja mitä siinä oli, niin minä sillä lailla sen. Niin se tarkoittaa tätä näytelmää. Niin, näytelmää, joo, värlantilaisia, joo. Sitä näytelmää. Joo, joo. Niin minä olin säästämässä siinä, niin minä tosiaan niin kuin että nuo, tämä melodiapuoli tuli oikein, mutta sitten niin minä sitä ei tarvitse enää passoa. Että tuota, ota vaan yksiäänisesti, otetaan yhdessä yksiäänisesti ja me soitettiin sen tuota, niin yksiäänisesti ja niin sitten minä aloin siitä vaan sitten sen kehittämään. Että tällä lailla. Että se ei ole helppoa tuo hakea ne äänet, mutta en tiedä sitten niin kuin, onko suvussa jotain tuollaista, että tuota, tuo sovitus on niin. Sovitus on niin, että se on vissiin meillä kaikilla, siis meidän lapsilla tuo, että heti tietää, että millä vaihtuu. Että tuota, vaikka on vieras kappalikin, niin että milloin vaihtuu, ettei tarvitse laskea, että nyt näin monta kertaa tätä ja sitten taas vaihdetaan toinen. Niin, että tällä lailla. Onko paljon aikaa, kun viimeksi olet purppurin soittanut läpi? No kuule, purppurin soitossa on kyllä niin kauan aikaa, että minähän tuota jätin nyt ne nuoremmille tämän purppurisoitumasta, kyllä se saa muutkin hiota siinä. Niin, että koittaa nyt tuota, niin siellä on nyt haitarinsoittaja niillä. Minä en ole kuullut, että miten se menee, mutta tuota niin, mutta kyllä ne sillä on tanssinut ainakin, että ei mahtanut jotenkin. Siitä on ainakin hetkinen, kyllä sitä on 3-4 vuotta, kun minä olen viimeksi purppuria soittanut. Joo, kyllä mä muistan ne, mutta tietysti määrättyä hiomista pitäisi etukäteen vähän harjoitella, että tuota, kyllä muistan järjestyksen, että viikuleerit ja
oppatahit ja kaikki, että miten se on. Ja täällähän poikkeaa täällä hirveästi tuota, niin tämä purppuri verrattuna esimerkiksi monet, ei Keski-Pohjanmaan purppurista, että se on vähän erilainen. Kappaleet ja kaikki. Niin, että näin. Että tuommoista se on, tämä pelimannin elämä. Niin. Outo. Joo, lopussa on tuttu. Joo. Outo, onko sulla nimi siinä? Ei, tämä on, minä Hautala Aleksi apaan tähän. Ahaa. Niin, Aleksi on tuonut joku jossain tämän. Aleksi on, onko se Amerikasta se tuonut? Se on Amerikasta joo. Tuonut tämä. Ja tämäkin, tämähän se on soittanut torvisoittokunnassa. Joo. Tämä sääntöjen jälkeen tietysti kävi isännältä ja muut. Joo. Isännältä ja muut aina. Se on oikein jotain Amerikasta. Joo, niin, eikö ole näin? Joo, kun me ennen soitettiin kuule 50 vuotta, 60 vuotta sanotaan nyt niin suurin piirtein tätä, niin ei kukaan mennä sanota tanssia tätä. Joo. Niin, tämä on erikoistanssi, mutta Lauri meni, Serkku Lauri, hakemaan jotain ja se osasi heti. Tiesi, että eihän tämä ole tuommoinen voksikappale, mutta kumminkin oli tämmöinen.
Mitä tota, nyt kun ollaan kerrankin tällä puolella harmonia, tavallisesti harmonisoittajasta nähdään vain päätä niin, hiukan, niin. Niin mitä tällä tapahtuu täällä jalkapäässä? No, mitä sä teet siellä? No kuule, minä kun esimerkiksi olen tiheämpää, kun on esimerkiksi jotain, että pitää enemmän saada, että pitää enemmän polkea, kun enemmän käytän sormia. Niin, että esimerkiksi ääniä otan enemmän tästä, niin ei mennä ilma piisata. Ja näitä polpaisettimia, ehkä minä olisin paljon mukavampi, kun ei käyttäisikään näitä. Että olisi... Että olisi vähän tämmöistä kauniimpaa. Että kauniimpia ääniä saisi, mutta noin kun säestän, niin silloin minä käytän näin, että niin pois nämä polipaisumittimet kokonaan, että tuota, mutta tuota niin... Polkea, mutta täällähän polkusimilla ei voi tehdä, sillä ei voi vaikuttaa ei yhtään mitään. Joo. Ei yhtään mitään, että se on vaan niin kuin ääniä ja tämä täytyy niin kuin vuotaa nämä palkeet. Niin, että ne on vähän rikkinäiset, niin sitten pitää tiheämpää, että käy tuommoista mulinaa tuolla tai tuommoista ramppausta tuolla tuota, niin, että se on sen takia vähän tämmöistä. Että tällä pitää esimerkiksi, joku tulee soittamaan tällä. Minä kuuntelin, yksi mies soitti tällä, alkoi soittamaan. Kyllä se kahtoi, että miten, mä sitä pole. Niin, että kun ei muista polokea, joo, vaikka harmonilla, että kun tässä täytyy niin olla heti mukana tässä polokemisessakin. Niin sekin vie niin energiaa sitten, että saadaan aina, että täällä olisi volyymia täynnä.